Joo, eli jos mä oon nyt blogannut tässä No en nyt muista, aika monta viikkoa. Vittu, tää on siisti. Siis ette usko, kuin siisti on niinku blogata. Mä niinku, kaikki mitä mä sanon, niin kadulla joku tulee vastaamaan. Mä oon just käynyt Lidlissä ostaa maitoa, niin jengi tulee kysyä kadut. Vittu, oli itse se blogaaja, joka kirjoitti niinku niistä, tai puhui niistä siisteistä jutuista videoista. Mä sanoin, että joo, olin mä se. Niin, tai siis noinhan eikä. Tämä on ihan paskaa touhu. Siis miksei, mä oon monta viikkoa blokkannut, miksei kukaan tuu pyytää mut nimmarii kadulla, miksei kukaan tuu niinku pyytää mua johonkin miitteihin tai järjestää tai juttuu. Tää on mulle vaan massia ja rahaa ihan saakelista. Ei tässä ole mitään järkeä, jos ei tässä niinku saa mitään. Tai no, paskaahan tää on joka tapauksessa, mutta se on siisti, että pari tykkäjä on. Joo, vittu, se on siisti. Paskaa kyllä sekin on. Kuka vittu tykkää tällaisesta? Paskaa.